Musiikki on mun intohimo. Sellaisia muita intohimoja, mitä voisi vertaa siihen, ei ole koskaan kyllä ollut. Suurimmat haasteet siinä on ehkä mulla ollut se, että pitää sen fokuksen niin kuin oikeissa paikoissa. Että välillä yrittää liikaa niin kuin samaan aikaan. Että miettii niin kuin vääriä asioita. Teknologia mahdollistaa niin kuin lähes kaikille sen, että pystyy ilmaisen itseään. Ei tarvitse hirveästi rahaa, että se on mahdollista. Ja kuka tahansa, jolla on idea, pystyy niin kuin toteuttamaan sen helpommin kuin ennen. Se on niin kuin reilumpaa. Tietyllä tavalla on vielä vaikeampi olla originaali nykyään, koska aika monilla voi löytyä samat työkalut. Mutta se on myös tehnyt sen mielenkiintoiseksi silleen, että miten niitä käyttää. Teknologia mahdollistaa mun elämässä sen, että mä pystyn toteuttamaan niitä juttuja, mitä mä haluan. Ja nopeasti. Ei silleen, että laatu on tärkeämpi kuin määrä ja ei aina, että pitää olla nopea, mutta kun ei mene aikaa siihen työkalujen niin kuin säätämiseen, vaan pystyy keskittyä olennaiseen.